Ja nyt vähän lisää tästä märkkärin valitsemisesta. Ja nyt meillä on Sailfishiltä. Saa puristaa eikä painaa liikaa mistään. Sitten tietysti hartia seudulle täällä pitää olla se liikkuvuus, eli juuri nostelemalla noin käsiä, eli haetaan sitä uintiliikettä. Mm. Ja pukiessa täytyy huolehtia, että tänne hihoihin ei jää, että puku ei jää tavallaan roikkuu liian alas, ja vaan sitä vedetään pukiessa tänne, ja täällä on se harteissa se mahdollinen ekstra. Eli kun tällä alueella ei puku sota ja ei ole selkeästi liian iso, niin se ei kerää uinin aikana vettä. Ja tänne selän puolelle ilmeisesti jää kuitenkin niinku pikkasen sitä. Joo, vähän riippuu aina niinku yksilöllisesti, ja minkälainen vartalo niin on. Eli siellä on aina semmoinen pieni pussa, niin aina mitä hintavempaa mennään, niin siellä on esimerkiksi leikkauksilla pyritty parantamaan vielä sitä istuvuutta. Eli jos esimerkiksi käy sille, että se painaa niin liikaa kaulaan, niin kannattaa tarkistaa, että puku on niin kuin täältä takaosasta niin kuin tarpeeksi ylhäällä. Laittamisessa tosiaan niin oli tämä apuna sitten naru. Ilmeisesti niin kuin, että saa kiskostua ylös ja sitten toisinpäin alas. Kyllä, juuri näin. Eli miten tällaista pukua nyt sitten hoidetaan? Käytännössä vesissä niin riittää vaan, että sen huuhtaisee uinnin jälkeen tai hiekat vaan pois ja sen jälkeen puku kuivumaan. Eli se, tietenkin se kuivatus molemmin puolin on se kaikista tärkein. Ja kun puku on kuiva, niin se voidaan viikata pukupussiin ja säilyttää niin kuin mitä tahansa vaatetta. Eli mitkä on ne merkit, mistä sen tietää, että se puku on ehkä tullut ikänsä päätökseen ja mikä se ikä on tällaisella märkkärillä? Puvun ikä on aika pitkä, eli käytön aikana pukuun tulee vääjäämättä vekkejä kynsistä, puvun päälle laittamisessa kivistä, tuolla kun sitä käytetään. Siihen auttaa vekkien paikkaamiseen auttaa neopreeniliima, eli hyvin normaali liimausprosessi. Sitten pikkuhiljaa vuosien käytön jälkeen se neopreeni, se puku rupeaa vähän väsymään, jos näin sanotaan. Tähän nyt lähdetään vaan sitten sitä. Voi testata altaassa tai siinä luvedessä, niin sitä saan testaamaan. Kyllä. Hyvä. Selvä. Kiitos. Kiitos.